Hyvää kesää! Hyvää! Ei, nyt kääntyy. Lapa kieltä. Onko tämä lapa? Ei. Oh. Tämä. Ei oo. Tuo on sompa. Viepä sommasta kiinni, kohta mennä. Enää ei päästä takaisin soutuvenneellä. Yksinäis ois. No yksinään ehkä. Joo, enää ei päästä tästä soutuvenneellä on vielä nousua. Tässä on loppu päällä. Minä sanon rekkeihin. Poikittaako mennä laittaa? Ei, suoraan. Sä et mitään poikittaa laittaa päälle. No niin. Kaikki meillä. Ruvekaa melomaan. Häh? Oi. Eri puolella. Niin, näin. Itä vaan. Itä vaan. Hyvin mennään. Hyvä linja. Ei. Ja nyt vauhtia Melo! Vauhtia, vauhtia! Vauhtia Melo! Kova, kovaa!